3, 2, 1, men 5. Pitkä oikein loiva aukee. 110. Oikee eri yli. 91. Pitkä vasen loiva lopussa yli kirraa. 5. Lyhyt oikee eri yli. 4. Nyppy vasen laita 7, oikee loiva 6, pitkä oikee täys miinus alussa yli 3, vasen helppo 130, lyhyt oikee täys miinus yli 8, oikee hidas pyöree 7, nyppy 3, lyhyt oikee helppo ja vasen loiva yli 4, oikee täys miinus 8, lyhyt oikee täys miinus ja nyppy 2, oikee helppo yli, jatkuu 3, oikee loiva pidä 2, vasen nopee lopussa yli 6, nyppy ja vasen helppo 4, nyppy 100, vasen eri pidä 2, oikee K yli 2, vasen helppo yli 4, huomio nypyltä pitkä oikee hidas ja vasen nopee 2, oikee helppo yli 4, oikee hidas ja vasen nopee ja maali 5. Ei se vain tahan pysyvissä. Nyt se on melkein tuo perää irtos tossa. No otahan meidän kiristä voita. Joo, se onko sen verran jännittää. No kai sitä laihtuu jo sen verran. 3, 2, 1, 5. Oikein nopea alussa yli. Ja vasen hidas. 5. Nyppy vasen laita sidon 3, oikee nopee ja pitkä vasen nopee lopussa yli 5, lyhyt oikee täys miinus yli 2, vasen K pidä 3, oikee loiva 8, nyppy 5, oikee helppo alussa ja lopussa yli 5, nyppy ja oikein nopee. 3. Pitkä vasen loiva. Jatkuu 2. Vasen täys miinus yli 2. 8. Pikku nyppy ja vasen helppo. 3. Nyppy ja oikein eri suppuun. 6. Pikku nyppy 8. Vasen hidas pyöree. 5. Täys miinus yli 100. Pikkunyppy 3. Oikee loiva 6. Vasen täys miinus yli 5. Vasen eri 3. Nyppy oikee laita ja lyhyt oikee helppo 2. Vasen loiva alussa yli 5. Pitkä oikee eri yli 8. Pikkunyppy ja vasen eri yli 7. Pikkunyppy ja pitkä vasen loiva kirraa maali 5. Olisiko se siinä? Ihan miltä tuntuu. Alkaa hiki tulla, niin eikö se ole sen merkki, että urheilu pitää lopettaa? Se kannattaa siinä kohtaa.